Jaha, vähän tätä metallipaljastinta tuossa putsa oli kesän moskat poikke ja vähän ajattelin, että voisiko sitä sisällekin harrastella sitä harrastusta. Kuten niin metallia, metallin paljasteluja, levyhommat ja kaikki semmoista kun kiinnostaa. Niin mitenkä he jos, voiko ne mitenkään yhdistää? Kaksi harrastusta vaikka yhteen jöötti. No, katsotta. Ihan huviksi. Noi. Mitä? Jotain siellä on. Katsotta. Häkkä, että sillä on jotain metallia ja markka tai joku euro. Kato. Perkele. Metalli. Metallika. Kyllähän se on metalli. No saatan. Heti tuo. Ei saakeli. Mitähän liet tuo? Saatana, onko tämä? Black metalli ja musta on metalli. Kyllähän se on metalli. Hyvin toimii karretti kyllä. Katsotaan vielä, olisiko sillä muut. Tuolla on juttu. On. Paskanen maatto. Kato Otto. Heavy metal pers. Ei pers. No se heavy on vastaava. Eli heavy metalli. Metallit löytyy. Hienoa. Tuossa on joku haamupiippaus. Tuolla. On. On jotta. Kato ottaa. Onko se? Kyllä se on. Metallia. Taattaa olla enemmän semmoista melodista death metallia. No metallia se on se. Kyllä, näin se toimii. No siinä. Kaksi tai ellei kolmekin harrastusta. Metallin etsintä ja metallimusiikki ja vinyylilevyt. Mutta, mitä se talvi menee, kun mato alta etsiskellä levyjä? Eipä siinä. Palaatta.